ja terveisiä Soundfesteiltä. Täällä on kesän ekat festarit meneillään ja Corego on totta kai mukana. Käydään kattoo millainen meininki täällä on. Täällä on siis käytössä meidän Coregon maksupäätteet, jotka on muuten tosi kätevät tällaiseen festariympäristöön. Vielä ennen festarien alkua meidän tuotanto tarkisti, että kaikki laitteet toimii ja piti tarvittavat koulutukset myös myyjille. Mä päätin myös käydä kysymässä festarikävijöiltä, että mitä mieltä he on meidän maksupäätteistä ja miten maksaminen niillä sujuu. Meillä on täällä 2 festarikävijää. Ketkä teidän nimet on? Pieta. Ella. Millainen fiilis teillä on nyt ekas festaripäivästä? No aika odottava vielä, mutta ihan hyvä. Hyvä fiilis. Odottava fiilis. Olisiko täällä mennä tilaa jotain tuolta? No totta kai. Me käytiin yhdessä festarikävijöiden kanssa kassalla ja he saisit itse kertoa mielipiteensä meidän maksupäätteistä. Meni oikein helposti. Kyllä ei meni mitään tosi näppärästi, ongelmia. varsinkin kun kaveri maksokin lopulta, niin oli todella hyvä. Ihan täydellistä. Joo. Ei mitään moitetta. Loistavaa. Oikein helposti. Festarivierailla oli hyvä fiilis ja maksupäätteet sai positiivista palautetta. No mikäs fiilis teille jäi tosta maksutilanteesta meidän maksupäätteestä? Tosi hyvä, meni sujuvasti. Joo, samaa mieltä, sujuvaa ja tosi nopeeta. Corego on mukana Soundfesteillä siis koko viikonlopun ja maksupäätteet toimii sujuvasti. Tästä on tosi hyvä aloittaa festarikesä.